Venäjä on yksi naapurimaistamme, mutta markkinapotentiaaliltaan ehdottomasti suurin. Toimintaympäristöltään se ei välttämättä kuitenkaan ole kaikkein helpoin. Suomalais-venäläisen kauppakamarin tehtävä onkin yksinkertaisesti kaikin tavoin edistää suomalaisten ja venäläisten yritysten välistä bisnestä. Me teemme sen hyvin käytännönläheisesti. Voidaan sanoa, että seisomme kahdella jalalla. Toisaalta tarjoamme jäsenyrityksillemme vain jäsenille avoinna olevia palveluja. Tietoa, markkinointia, kontakteja. Toinen jalkamme koostuu bisnespalveluista, jotka ovat avoinna kaikille yrityksille kansainvälistymisen ja liiketoiminnan kehittämiseksi. SVKK:lla on noin 900 jäsentä. 98% jäsenistämme suosittelee SVKK:n jäsenyyttä, sillä viimeisimmän kyselyn mukaan he saavat SVKK:lta juuri sitä tietoa, juuri niitä kontakteja, joita he tarvitsevat jokapäiväisessä toiminnassaan. Jäseneksi voi hakea erittäin helposti. Nettisivuilla svkk.fi on oma jäsenosionsa, josta löytyy sekä jäsenhakemuskaavake, jäsenmaksut että tietoa jäsenpalveluista. Miksi pikkuleijonat voittivat maailmanmestaruuden jääkiekossa? Sekä Ruotsilla että Kanadalla ja muilla mailla oli erittäin hyviä pelaajia, mutta Suomella oli paras joukkuepeli. Myös Venäjän kaupassa joukkuepeli on erittäin tärkeää ja suomalais-venäläinen kauppakamari on tässä ainutlaatuinen alusta, ei pelkästään yritysten yksittäiselle liiketoiminnan kehittämiselle, vaan yritysten joukkuepelille.